Voi hitsi, nyt jännittää tää pätkä. Mitä tää nyt menee meiltä? 3, 2, 1. Aja. Pitkä oikein täys yli. 4. Oikein K. 5. Vasen nopea plus. 104. Oikein nopea tiukka. 6. Oikein täys. 8. Vasen K yli kymmenää. 6. Vasen nopee tiukka. Jatkuu vasen täys 4. Vesi oikein nopea plus kirjaa. 4. Lyhyt oikein täys ja vasen miinus. Heti oikein miinus yli kapenee. Ja vasen täys 3. Pitkä oikein loiva yli. Täys ja nyt oikein 6 vasen nopea risteys. Täys 120. Nyt oikein miinus pidä ja vasen K yli. Jatkuu pitkä vasen eri kirraa nypyltä heti oikein nopea plus. Ja pitkä vasen nopea plus. Jatkuu vasen K 3. Oikein vasen K tarkka. Oikein nopea risteys. 4. Oikein täys jatkuu oikein miinus yli. 6. Oikein vasen loiva 300. Vasen K kapenee. Heti oikein miinus. Kirraa lopussa. Ja oikein täys 100. Nyt oikein laita täys ja vasen eri plus. Heti pitkä oikein eri plus. Kirraa lopussa 8, vasen K, heti oikein eri yli. Vesi täys 8, pitkä nyppy täys 4, nyppy vasen loiva. Ja oikein täys oikase 140. Pitkä nyppy vähän vasen laita täys ja oikein täys